40. 40. Pitati za put. Kysyä tietä. Oprostite. Anteeksi. Možete li mi pomoći? Voisitteko auttaa minua? Gdje ovdje ima dobar restoran? Missä on hyvä ravintola? Idite lijevo iza ugla. Menkää vasemmalle kulman jälkeen. Zatim idite pravo jedan dio puta. Menkää sitten vähän matkaa suoraan. Zatim idite 100 metara u desno. Sen jälkeen menkää 100 metriä oikealle. Možete također uzeti autobus. Voitte ottaa myös bussin. Možete također uzeti tramvaj. Voitte ottaa myös raitiovaunun. Možete također jednostavno voziti za mnom. Voitte myös ajaa minun perässäni. Kako da dođem do nogometnog stadiona? Miten pääsen jalkapallostadionille? Pređite most. Ylittäkää silta. Vozite kroz tunel. Ajakaa tunnelin läpi. Vozite do trećeg semafora. Ajakaa kolmansille liikennevaloille. Skrenite zatim u prvu ulicu desno. Kääntykää sitten ensimmäinen katu oikealle. Vozite zatim ravno preko sljedećeg raskrižja. Ajakaa sitten seuraavan risteyksen yli. Oprostite, kako da dođem do aerodroma? Anteeksi, miten pääsen lentokentälle? Najbolje je da uzmete metro. Ottakaa mieluitin metro. Idite jednostavno do zadnje stanice. Ajakaa vain päätepysäkille.